Otto Karvinen, runkosarjan loppusuoralla ollaan, edessä on toiseksi viimeinen kotiottelu ennen playoffia alkua. Minkälainen fiilis tuolla kopissa on tällä viikolla ollut? No ei, ihan hyvä fiilis. Ihan hyvä fiilis. Et odottava, että siistejä pelejä tulee olemaan nyt edessä tässä näin. Että tosi tiukkoja vääntöjä ja panokset on kovat, niin makea homma. Niin, kovat panokset tänään. Molemmat joukkueet on varmasti latautuneita iltaan. Kärpät taistelee paikasta 6 joukossa ja Sport paikasta 10 joukossa. Miten uskot on näkyvän kaukalossa? No, eikä se näy tiukkana pelinä, että nämä on niinku tiukkoja vääntöjä, tärkeät pongoi kummallekin, niin kyllä se tulee varmaan suorituksen kautta näkymään siellä. Tänään nähdään uusia hyökkäyskoostumuksia ja sun paikka löytyi ykkösketjusta Tuukka Tieksola ja Koudi Kunikin rinnalta. Miltä hyppy tuon kaksikon vierelle tuntuu? No ei, totta kai mukava pelaa äijien kanssa, että tosi taitavia jätkiä ja taitavia niinku pystyy pelaamaan hyvin kiekon kanssa ja kovin tekee kuitenkin hommia kanssa, niin makea paikka. Miten uskot, että sun pelityyli istuu tuohon ketjuun? No kyllä mä uskon, että hyvin. Että sitä mun oma homma, että mun homma on painaa kovaa hommia ja kaivaa pojille kiekkoja ja vähän duunaa enemmän sitä likasempaa duunia siinä, niin että eikö se hyvin istu. Sport ja Vaasa on sullekin tuttu paikka parin kauden ajalta, mutta minkälainen vastus Vaasasta on tällä kaudella löytynyt? No kyllä se identiteetti on mun mielestä ollut koko se liigataipaleen siellä. Tosi fyysinen jengi ja vähän ehkä muokkaillut pelitapaa tässä tämän vuoden edetessä, mutta nyt todella niin kuin samantyyppinen jengi kuin moni muukin liigajengi, tosi aktiivista kiekkoa pelaa ja tosi aktiivista ja siihen sitten höystettynä se fyysisyys, se tosi tiukka jengi.